Suomen Punaisen Ristin auttajat ovat jo 140 vuoden ajan osoittaneet rohkeutta, kun on tarvittu tekoja inhimillisen hädän helpottamiseksi. Pieni yhdistys lähetti kenttäsairaalan Turkin sotaan jo 2 kuukautta perustamisensa jälkeen. Sen jälkeen Suomen Punainen Risti on kouliintunut vastaamaan monenlaisiin tarpeisiin. Sota saattaa halvaannuttaa paikallisen terveydenhuollon. Maanjäristys voi viedä ihmishenkiä ja tuhota kodit. Tulvien kannoilla voi seurata kulkutauteja. Jatkuva kuivuus voi viedä ihmisten toimeentulon. Punaisen Ristin apu on ollut kenttäsairaala tai pienempiä klinikoita, puhdasta vettä, ruokaa, suojaa ja lääkkeitä ja käsipareja paikallisten avuksi. Kehitysyhteistyöllä on vahvistettu paikallisten ihmisten kykyä toimia kriiseissä ja sopeutua muutoksiin. Suomikin on tarvinnut apua sodan keskellä. Kansalaissodassa vuonna 1918 Punainen Risti hoiti sekä punaisten että valkoisten haavoittuneet. Puolueettomuus on ollut Punaisen Ristin periaate alusta alkaen. Kansalaissodan jälkeen Suomen Punaisen Ristin puheenjohtajaksi tuli Carl Gustav Emil Mannerheim. Hän luotsasi järjestön toisen maailmansodan läpi. Kun talvisota syttyi, Punainen Risti lähetti 3,500 sairaanhoitajaa palveluspaikkoihinsa. Punainen Risti auttoi invalideja, sotavankeja ja siviilejä sekä aloitti apusisarten kouluttamisen sairaanhoitajien avuksi. Muilta mailta Suomi sai ambulansseja, lääkkeitä ja ruokaa. Ennen sotia Suomen Punainen Risti oli tukenut kotimaan haurasta terveydenhoitoa. Itärajan syrjäseuduilla sairasmajojen terveyssisaret hoitivat sairaita ja kertoivat ihmisille puhtaan kodin, ruuan ja veden merkityksestä. Punaisen Ristin sairaala Helsingin Töölössä oli maan moderneimpia sairaaloita. Suomen Punainen Risti on valinnut huolenpitonsa kohteeksi erityisesti yksinäiset vanhukset. Vanhusten kerhoilla pyritään murtamaan heitä masentava yksinäisyys ja hylättynä olon tunne. Sodan jälkeen Suomi vaurastui, mutta suomalaisten muutto kaupunkeihin lisäsi ihmisten yksinäisyyden tunnetta. Punaisen Ristin välittämät ystävät ovat sen jälkeen tuoneet iloa ja läsnäoloa sitä kaipaaville. Sadat tuhannet suomalaiset ovat vuodesta 1885 lähtien saaneet Punaisen Ristin ensiapukurssilta taitoja ja rohkeutta toimia onnettomuudessa. Vapaaehtoiset ensiapupäivystäjät auttavat tuhansissa tilaisuuksissa ympäri maan. Säännöllisellä harjoittelulla he pitävät yllä valmiuttaan toimia, kun apua tarvitaan. Joka päivä sadat vapaaehtoiset verenluovuttajat takaavat, että sairaalat saavat puhdasta verta leikkauksiin ja sairauksien hoitoon. Veripalvelusta on kasvanut myös kansainvälisesti arvostettu tutkimuslaitos. Onnettomuudesta toipuminen kysyy usein myös toisen ihmisen läsnäoloa. Lapuan patruunatehtaan räjähdyksen jälkeinen avustustyö vuonna 1976 osoitti, kuinka paljon henkinen tuki auttaa ihmisiä heidän surutyössään. Kokemukset loivat pohjaa myöhemmälle kriisityölle. Varautuminen äkillisiin tilanteisiin on ollut alusta asti tärkeä osa Punaista Ristiä. Aluksi se oli varautumista sotaan, katovuosiin ja kulkutauteihin. Tänä päivänä valmius näkyy esimerkiksi vapaaehtoisen pelastuspalvelun toiminnassa. Punainen Risti oli valmiina myös syksyllä 2015, kun maahan saapui yli 30 000 turvapaikanhakijaa. Eri puolille Suomea perustettiin yli 100 uutta vastaanottokeskusta. Tuhannet suomalaiset asettuivat inhimillisyyden puolelle lahjoittamalla turvapaikanhakijoille vaatteita ja tavaraa ja antamalla aikaansa vapaaehtoisina. Lahjoittajien tuki on alusta asti tehnyt auttamisen mahdolliseksi. Ajasta ja tarpeesta riippuen on kerätty viljaa, vaatteita, ruokaa tai rahaa. Joka vuosi nälkäpäivänä 20 000 suomalaista kerää varoja katastrofirahastoon, jotta Punainen Risti pystyy lähettämään apua nopeasti sinne, missä sitä tarvitaan. Heikoimmassa asemassa olevien auttaminen on ollut jo 140 vuotta Suomen Punaisen Ristin tärkein tehtävä. Avun tarve ja auttamisen muodot muuttuvat, mutta työ inhimillisyyden puolesta pysyy.
Punaista ristiä pitävät yllä ennakkoluulottomat ihmiset, jotka haluavat auttaa muita. Heidän ansiostaan Punainen Risti on rohkea ja luotettava auttaja nyt ja tulevaisuudessa. Kiitos, että olet yksi heistä.